vastaa puhelimeen ja toi pelkkää ikkunaa toi koroskäytö. Mennään katsomaan. Siellä on sellaisia isoja tauluja joka kohdassa seiniin. Siellä jotain ihme omenakuvioita jatkuu niinku joka kerroksen ylöspäin. Vaan katsotaan mitä se tekee jotain. Se ettei sit oo käynyt täällä ennen. Siis Tuuli ja Pekka käynyt, lähetti vielä kuviikin, mutta mun mielestä niissä oli jotain ikkunoita. Meillä meni tää kierreporraslokaatio niin viimeisin kanssa, niin täällä kerehtiin käymään. Tuuli ja Pekka kävi täällä. Tulee vasta puheen. Tänään pitää olla yhdessä positiivinen. Ketä te ootte? Tosiaan ollaan herätty tuossa. Herätty tuossa noin 12. Ei mä saa sen mikä 17 tuntia sitten. Mun piti laskea kahteen kertaan, että se oli todellista. 17 tuntia sitten on herätty. Tehkää vielä äskeistä näitä. Taas alusta ja toista kertaa, mitä se kertoo tästä tuotannosta. Tää on niinku, tai vähintään seitsemällä tavalla laiton kuvauspäivä. Tää on niinku vanhain tassit uudesta. Hävi sitten. Hyvä sykkeä. Joku warm-upi olisi ollut siinä paikalla. Tää oli se warm-upi. Se tällainen ledin tuohon. Tää on parasta, mitä mä tiedän niin heti. Mä keksitään niin nukkumisen jälkeen. Toivottavasti en enää ikinä ollut kokeet. Näin jotenkin. Stressaava päivä. Varmaan. Jos näin voi sanoa. Vähän niinku kommunikaatio-ongelmia, lavastuksellisia ongelmia, aikataulullisia ongelmia. Mutta muutenkin kaikki on tänään aika verrattuna muihin päiviin aika stressaantuneita. Mutta lopupeleissä oltiin alle 2 tuntia myöhässä, vaikka se tuntui varmaan 7 tuntia tässä.